Tämä piirrosvideo kertoo, että millä tavalla sä teet videon käyttäen lähteenä esimerkiksi sun iPadia tai puhelinta. Sä voit tehdä tällaisia piirrosvideoita tai sitten sä voit tehdä vaikka pelivideoita tai jonkinlaisia ohjeita. Eka sulla pitää olla se laite, mistä sä haluat kuvata, ja sitten sulla pitää olla tietokone. Ja tämä ohje liittyy Maciin, kun mä oon itse Macin käyttäjä, mutta mä uskon, että tämä on aika helppoa myös PC:llä, mutta ne ohjelmat on tietty eri. Sun pitää yhdistää nämä laitteet toisiinsa piuhalla, ja sitten avaat ohjelman, jonka nimi on QuickTime Player. Se on siellä Macissa valmiina asennettuna. Ja sit sä ryhdyt äänittämään. Ja sä pidät sen shows, minkälainen se nyt onkaan, ja sen pituinen kuin se on. Ja sit pysäytät. Jos sun jutusta tuli kerralla niin hyvä, niin sun ei ole pakko editoida sitä, vaan sit sä voit ehkä julkaista sen suoraan netissä. Noin. Se oli aika helppo.